toiseen vaihtoon lähdetään. Jypin hyökkäyspään aloitus. Miika Lahti oli siellä aloittamassa Marek Videnskiä vastaan. Näin sitten kääntää. Ja sitten ensimmäinen maali. Siitä kääntää ensin Boys ja sen jälkeen tyrkkää Miika Lahti tämän kauden ensimmäisen täysosumansa. Ottelua pelattu 59 sekuntia ja Jyp iskee tämän pelin ensimmäisen maaliin. Daryl Boys saa syöttöpisteen ja Miika Lahti. Ja kuten tuuletuksestakin näimme, niin maistuu tämä osuma. Se on Lahdelle ensimmäinen tämän kauden aikana. Tässä vielä päätypelin jälkeen. Siellä on Juuso Ikonen kolmantena taistelemassa ja siitä pääsee iskemään Lahti kiekon sisään, kun auttamatta löysästi HPK-sentteri. Marek Videnski on siinä Lahden takana, mutta ei saa pidettyä sentteriä kurissa, joten todellinen salama-alku tähän iltaan. Jaatinen kolmikko. Hietanen syöttää Kaltevalle. Kalteva ei kuitenkaan pääse eteenpäin tuomaan. Somervuori ja Videnski paineistavat ja siitä hyvä yritys maalin eteen ja kiekko pomppii lopulta sisään. Pomppii hieman onnekkaasti, mutta yhtä kaikki 5-55 on pelattu ja Greg Siran nousu viivalta tuo palkinnon. HPK tasoittaa pelin 1-1. Marek Videnskin hyvän pääty- ja karvauspelaamisen kautta Jyp joutuu hieman vaikeuksiin, mutta on upea, erinomainen torjunta Juuse Sarokselta. Ikonen uudelleen, 10 sekuntia ylivoimaa jäljellä ja siitä Miika Lahti tällä! 2 kertaa Miika Lahti tänään. Ei maaleja tämän kauden liigassa ennen tätä iltaa, mutta nyt sitten 11.5 minuuttiin 2 häkkiä. Tällaista on jääkiekko Juuso Ikoselta, erinomaisen vahvaa ylivoimapelaamista. Tarjosi jo yhden paikan Lahdelle ennen tätä osumaakin ja voittomaalikilpailun jälkeen, kun viime viikonloppuna Jyp hävisi Vaasassa. Nyt kuitenkin, oi mikä maali! Tämä ketju on ollut kyllä täyttä rautaa Jypiltä tämän kamppailun alussa. Juuso Ikonen vie Jypin jo 3-1 johtoon. Miika Lahti, Daryl Boys, Juuso Ikonen ollut tämän avauserän tulikuuma kolmikko. Kaikki maalit näiden herrojen käsialaa. Ja Juuso Ikonen tekee jo 8. maalinsa ja tässä ennen kaikkea erinomainen maltti Ikoselta. Jyp olisi voinut johtaa jopa enemmänkin. Jypin maalilla tarkki torjui 5 kertaa ja sitten Hännikäinen lapioi pelin 4-1. Vain 12 sekuntia pelattu ottelun toista erää ja HPK:n toiset erät ovat olleet todella synkkiä viime viikkoina ja näköjään sama tahti jatkuu. Ja on HPK:n kerroin tällä hetkellä livevedossa. Ottelun voittoon 37. Kaikki on mahdollista ja sitä näyttää siitä Eero Somervuori, joka laukoo kiekon sisään. Ja tämä on kyllä maali, jota tämä peli ja ennen kaikkea HPK tarvitsi. 12.03 pelattu ottelun toista erää ja kerho tulee 2 maalin päähän. Nyt on avautunut kotijoukkueelle Kalteva viivalta syvään, maalin takana Vainio. Vastaan Hännikäinen, jota ei meinaa millään saada HPK-puolustus kiinni. Ja komea maali. Luoma laukoo ja Markus Hännikäinen ohjaa kiekon HPK-verkkoon. Joten todella nopeasti kuittaa Jyp tuon äskeisen HPK-kavennusmaalin. Nyt on pelattu 13.30 ottelun toista erää. Helsingistä Jyväskylään kertakaikkinen täysosuma molemmille joukkueille tai molemmille sekä pelaajalle että itse seuralle eli Jypille. Viimeiset sekunnit Jypiltä tänään vakuuttava, tasapainoinen 60-minuuttinen Hämeenlinnassa. Jyp voittaa.